12-15. Greek ottaa 3 pisteen heiton omasta. Greek 3 pistettä. Kukoin Edwin siellä innokkaana. Nyt aika hyvin puolusti kyllä. 43, 5 pisteen ero. Jennings. Greek ottaa 3 pistettä ja nappaa sen sisään. Suoraan Jussi Turjalle. Eli ei omille päinkään. Morris Greek, nopea 3. Nyt siitä mies pahimmassa tapauksessa kyllä ottaa itselleen vielä virheen. Morris Greek. Vähän yli sekunti on heittokellon ja pelikellon ero. Sieltä Greek ottaa toden. Greek. Se oli kyllä aika peltokangas. 5 sekuntia heittokellas. Greek ottaa tuon 3 pisteen heiton ja Nau Allenille. Tasapaino säilyy ja hän nostaa sitten 2 pistettä. Greek ottaa jälleen kaukaa 3. Ja paremmalla onnella, miten hän pystyy tuossa puolustustehtävässä torjutumaan. Greek ottaa 3 sieltä ja nyt miehellä näyttää olevan 2 pistettä. Morris Greek ottaa 3 siitä ja Greek antaa sisään uudhausilleen. Greek ottaa nopeaa heiton ja miehen tarkasti ottaa, että vaihdetaan pallo Viertolalle ja Greek ottaa heiton. Ja Greek, joka on tänään ollut todella vaisu, tuo palloa ylös, ottaa siinä heiton ja toivotaan tarkkaavaisena siinä, että minkälaisen ratkaisun meidän tehdä. Yhdellä kädellä melkoisen donkin toisen päähän, kun Morris Greek jo toisessa päässä ottaa float 2 pisteen arvoisesti, kun Morris Greek ajaa jo toisen päähän, ottaa Jonesi edestä työtä heti. Palo Greekille, Tomas puolustaa häntä. Sieltä vaan päädyn kautta. Kokeilla. Greek pääsee. Sulla on jo 6 pistettä, joten piste keskiarvo on jo ylitetty Sulosen osalta. Pelaa Viertolalle. Viertola. Greek erittäin hyvä syöttö Viertolalle ja Viertola tulee. Keskustaan pelaa sen Richardille. Richard Greekille. Richard. Yhtään tilannetta. Saa mieheltä vauhdin pois ja Ortis saa hieman huono syötä tänne, mutta pystyy. Pohti siitä, että minkälaisen jättäisen hän teki tuossa vaiheessa ja tuosta hänelle annetaan vire. Jennings on aivan vapaana ja nyt miehen pitää. Käytti aika kovasti olkapään seutuaan kontaktin luomiseksi. En tiedä miten se ja kotijoukkue saa vielä seisostella ainakin hyvä setti tosi. Pallossa antaa sen hienosti siellä Ortizille ja alkaa nauhoittaa. Liikkeet ja hieno viime. Jussi Tuuri ja pallon kanssa pelaa sen Greekille. Greek lähtee kakkos. Hawkins laittaa molemmat vaparit sisään ja taas ottaa tilanteen 11-11 kun toiseen päähän. Greekille tekee Viertola screeniä ja Greek lähtee kovaan.